palokesu. Eikö? On. No niin, ei muuta kuin nauttimaan. Mulle tulee yksi kaverini. Joo. Laske rauhassa. Näin Vekkuresta paino. Kyllä hän uskalsi, hän vähän kaatui ensin, että hän vähän tuli polvi, että sattui polvesta enemmän. Hyvin hän tuli tuossa takaperin luisteli. Joo, että tuli. Tuli, joo. Sen hän sanoi, että se vähän tökkää se kärki. Niin, alkuun. Mä sanoin, että se on varmaan se tottumuskysymys sekaisin. Joo. Sitten kun löydän, mutta ei hän kaatunut niin, että kyllä hän hyvin tajusi heti, mitä Joo, hienoa. tuossa oli homma. Olisi ollut kiva, tämä toinen oli sovittu. Niin, ei mitään, se oli hän varmaan. Niin, se vaan tosiaan, hän ei kaatu tuossa mäessä, vähän puolta, enemmän otti kolmeen. Joo, näillä on vaikea kaatua. Joo. Näillä on tosi vaikea kaatua. Ja tämä on 7.4. ollut Lumen kanssa tekemisissä ja perustunut ensimmäisen freestyle-seuran Suomessa. Mutta nyt on uudelle lajille aika, koska se on mennyt vähän yli noin. Joo, niitä vissiin joku jossakin olikin, että lautailukin vähän niin kuin jää. Lautailu jää, joo. Ja kato, sitten ne menee liian vaaraan. Nyt tarvitsee kerrostalon katon päälle. Ihan turha. Voi täällä muutenkin pitää aikaa. Se oli hänellä, kun mä sanoin, että hänellä eka kerran pisti jalkaan, niin se oli ihan... Ei mahdoton. No niin. No tässä. Hän niitä ihmetteli, että kenen kysyä, että onko sun vehkeä, että mä veit pojaan muistunut tässä. Mut joo, voi sanoa niin sillä tavalla, että ei pettymystä tuo. Ei tullut ja sitten tosiaan se oli niin helppo. Onko ne siinä pöydällä vai? Joo, mä pistin siihen seinän vielä, muovipussiin vielä. Joo, hyvä.